Niin joo, morro, tää tulee taas. The Escapist, tolleen, mitä Shakedown ei. Ihana juttu ei tuu meille. Ai niin, mun piti paukuttaa turpaamissi. Joo. Let's fucking kick some ass. Ai, kun tuli ihanasti perskele turpaa. Olis mun mitä kamaa kyydis? Ei mun vissi ehkä ollut toivottavasti. Joo, vähän tuli nopeasti tunkkufeissi. Mut ei, sehän meni nukkuun, mitä hittoa? Siinä on spatula? Otinpa siitä satuna spatula. Yeah! Joo, totta. Mä tos mietin, että voitais tehdä tommonen... Tommonen, oh. Lapio. Kompsivi. Pitäisikö meidän käydä hakea se kompsivi sieltä mentistä? Vielä sama toi spaattua sinne. Tolvisti pystyy kaivaa täältä. En mä tiedä, mitä helvettiä se pystyy tekemään. Haista persettä. Älä aamennä puun, ei voi kokaan olla muu kun... Et mene rikki. Okei. Okay. Eikö se ole tuuprushi? Tuupri. Älä päätä, tsäpärä, ei oo mitä tullu tänne näin. Joo. Niin semmonen laats pratska. Flimsy shoveli voitais tehdä. Me tarvitaan siihen tota... Yks tommonen... Hetkinen, onks mun kaikki mitä tarvitaan? Oh! Well, fuck that. Kakkonen tohon noin. En mä tonne pöytään halunnut, mä haluan mennä tonne ylös. Alright, we are here. Tommonen tarvitaan. Tommonen. Joo, nyt file pitää näkään ostaa vähän lisää. Eli crafting. Tool handle. Timber file. Kiitos. Sitten. Menekö ne kaikki sitten tähän vaan tälleen? Mahti juttu. Flimsy shovel. Siitä pystyy kaivaa tunneli ihan perkeleesti. Alright. Kyllä noin patrolla. Eiku, älä vielä vitsi, mä haluan to... Mitä ihmettä? Eiku, ota se saatana... Toi noin. Mitä mä halusin pistää? Ton coverinkin. Huh. Jep. Okei, mitä me nyt on? DVD-t. Tos shivi. Kompshivi, okei. Ei ollutkaan komppisiviä kuule mulla. Mitä sä haluat? Hei, Urpo! Plastic knife. Delukset! Mullahan on tommosta jossain. Mut pitääks just olla tuolta jätmältä käyty hakee? Eiks mulla on deluxe toi paperita? Oh. Okei, okay, kuka... Oh, meni vähän väärä paikka. Kuka se nyt oli, kuka halusit? Rolandos. Eikö sä tumma jäbä? Siinä se on. Käykö sulle tää? Ei käynyt. Haista persettä sitten. Okei. Okay. Jeesusteippi. Kiitos. Magasine. Joo. Oliko tääkin, että mä ostin oli? Mitä sä haluut? Eikö mitä sä haluut? Mitä sä haluut? What the fuck do you want, man? Eikö fucking perse, nyt saatana puhut mulle! Aika mulle... Mullahan on täällä ihan helvetissä kaikkea. Joo, en mä tota kiitti, kun se pitää tuolta just... Tonkin paskapaperit jossain. Kompshiva. No noitahan pystyy melkein tekemään. Miten tommonen kompsivi mun tehtiin? Varmaan tarvitaan joku... Computershiv. Siihen tarvitaan... Simply using comp on any wall. Okei. Okay. Me tarvitaan kaksi komppia vaan. Käydään etsimässä.
shifti juttu. Ei, fucking ärski pärsi. Mä haluan vielä mun kontrapadit tonne. Drop that. Fore. Se oli jo choppi juttu menossa. Jee. Tehdään tää duuni valmiiksi, niin sit käydään vähän tutkin noitten runkkuja mestoi. Tai itse asiassa voitaisiin katsoa, että onks meidän tossa meidän laatikossa komppeja. No pistänny se sinne, herra jestas, ihme jäbä. Noin. Sitten käydään katsoa meidän pöytä. Onko siellä? Onko meillä siellä kombi? On. Nuorilla meidän toinen kombi. Alright. Hei, siellä on mahtava juttu. Okei. Okay. Jos me vaan... Mahti. Helvetin fucking juttu. Alright. Ketkäs ne halus? Taylor Hunter. Kukas ne halus se saatana Craig? Taylor Hunter. Siinä on Craig. Missä se nyt on? Hei Craig, mihin sä meet? Sä halusit sitä toilet paperia vissiin. Eiku niin, sä... Mitähän? Eiku niin, piti distractata, sehän meni automaattisesti se toilet paper. Okei, elikkä... Hunter. Ah, no niin. Ah! Vittu. Nyt tuli hirveä sana, mutta... Ai jumalauta. Odes bottle of sleeping pills. Miksi vilkkuu, kun mulla ei ole sitä edes tota... Tää on aika hullu. Saatiin avain. Tuleekaan sit ihan helvetissä paskan niska. Lähetä äkkiä pois. Ai jumalauta. Ai jumalauta. Taylor Hunter, missä ne nyt on? Chung. Rolando. Se oli vaan vorkkikin. Chungi. Chungi. Ei vit! Chudi budi. Ei fucking ärsi. Mitä kaikkea mun nyt oli? Meniks mun jutut tuota? No avatko nyt ovin? Mä haluan mennä katsomaan. Otatko seivistä? Ei, haistakaa nyt saatana. Huhhuh. Joo, se niitä avaimivissin kannata hirveesti ottaa. Mitä mun nyt puuttuu? Mä olin tekemässä teisen lapion. Joo. Sitten miksi morning roll call olisi vetänyt turpaan taas? Ei jumalauta. Joo. No jutellaan näiden kanssa vähän. Okei. Okay. Joo, pitää muistaa, ettei ota noita avaimia. Nähän näkee, on aika paha juttu. Niin se pitäis tota... Jungle Rigi. Pitäis vissiin tehdä silleen, että... Ois semmonen muotti valmiina tuolla... inventaariossa. Ottaa sen avaimen nopeasti, pistää avaimen muottiin. Painaa sen siihen ja heittää avaimen takaisin vartijan taskuun. Niin sitten varmaan tulisi paskaa niskaan. Mä veikkaisin. Ketä mun pitää painottaa kiitti? Alla omen apuun. Kyllä pitää nyt kiinnostaa. Ei kiinnosta enää. En mä nyt jaksa hirveesti piittaa sitä. Okei.
Alright. Käydä sä semmonen kombi tosta. Tää sit mun shivi. Hohoho, moro. Siitä lähti. Ja sehän halus tommonen kuin Taylor sen. Taylor. Siinä niin, puhutaan sen kanssa. Otepa tosta noin kiitti. Moi moi! Nice one! Alright. Tosta vähän teippiä. Mitäs Hunter myy? Crafting note, sleeping pills, magazine, hammer. En mä noit kiitti. No kyllä mä voin sullekin tehdä tollasen. Eikö, oho, breakfastin jälkeen taas tuossa se free periodi. Joo, käydäs etsii toinen tommonen kompi. No kaikilta pitäis löytyä mun mielestä. Painuhan sinä siitä helvettiin. Tutkitaas tästä näin. Kompi kyllä. Ja sen halus. Taylor. Se menee tuolla. Miksi tää on vihreä? Vai, mihin se nyt meni? Voi jumalauta! Ronald, just niin. Onks toi vihreä sen takia, kun meillä on sille Questi. Tai tommonen hässäkkä. Kiva. Ei. Vai onks se tosi Eikö se on meidän puolella? Joo, silloin opinioni tosi täysin. Jes, mitäs myyt? Supergluuta. Hui hitto! Nehän rupis pannuttelemaan tässä saastana. LOL! Ups. No on taas sit supergluuta. Oho, wow, siinä löytyy kaikkea kiva. Mitä sulta löytyy? Jes. Free period. Mitäköhän sen jälkeen tuli? Kyvenen vähän riskillä. Oh, fuck, se meni rikki. Onneksi mulla on tää varalle. Tiputtaan toi. Superglobara pistän tonne deski. Yes. Niin se tuli lunch nyt. Mitäs mun nyt on? Käydäs kattoo toi Odelin toi deski, missä se nyt taas on tossa. Onko sun DVD:tä? Ei oo. Elikkä se on vissiin sen kannossa. Se on vissiin sen kannossa, joo. Hei. Jaa, se on tämä taas pitää tunkaa tuikkuu. Hei, liikkuu. Mitä haluu? 101 massia. Ei oo mitään kivaa täällä. Asiaa taas tapellaan. Ei hitto, pitää... En mä superglue nyt. Onko sille mitään? Menkähän pois, että mä pystyn tutkimaan. Tai pystyn mä nytkin tutkimaan, mutta... No ihan hus helvetti. Sille ei ollut mitään, kun siinä oli tollanen. Joo, ei mitään. Mennään vääntää metasiitteja vähän. Noita hässäköitä. Joo, siis sehän olisi ollut vaan se avain, mikä löydettiin silloin niin näihin duunijuttuihin avain. Ei mikään ihan hirveä semmonen tärkeä vissi. Tosin kyllähän noista varmaan jotain kivaa kamaa löytyisi. Esimerkiksi täältä näitä metal sitten. Mutta näitäkin sit saa tekee semmoisen contraband pouchin pussi hässäkään. Niin. Pitääkin katsoa, mitä se tehdään. Siihen varmaan tarvii sitä folioa. Veikkaisin. Mitä hitto kutona?
Joo, katsotaas nopeasti. Band. Kontrabändi. Kontrabänd pouch. Joo, foilia, duct tape. Siihen tarvitaan 50 inttiä. Joo. It will lose 20% durability, kun menee tosta hässäkään ohi. Se olisi kyllä ihan hyvä, sä sanoit metal sitten mukavasti. Joo, täällä ei ole mitään kivaa. Rahakin rupeaa olemaan. Saadaan ostettu tavaraa. Back of play. Ai vitsi, Jeesus teippi on mulle. Thank you. Muffinssi. Kukaan ei kyllä halunnut sitä, mutta otetaan se. Mitä sä haluat? Himme jaksas taas hakkaa kaikki. Hirveen väkivaltas porukka, kun pitää kaikkea tätä turpaa. No niin, mitä hittoa sä nyt haluat? Next breakfast. Näitä voi hakkaa, kun nää on tämmösiä, mistä saa ihan helvetisi massi. Alright, kiitti. Mitäs meillä nyt on? DVD. Exercise. Joo, sovisi. Vissi. Ei se nyt exercise, vaan tänne metan sopi. Jälkeen, mitä persettä me tänne tekee? Häh? Antaaks kun luka... Pitää mitä? Voitais tää uusi venttikoveri? Onks mulla liima? On mulla yksi. Tarvitaan vessapaperia. Joo. Exercise period. Ei saatana. Toivottavasti toi nyt ennen rikki toi. Venttikoveri. Mulla on teipi ihan helvetistä. Ei vit! Jumalauta! Just joo. Yhden teippirulan takia meni kaikkiaan kuse. Joo, ottaa seivistä. Jep, mut hei, voitais jättää tää tähän näin. Jatketaan ensi kerran lisää. Kokeillaan uudestaan taas ja tätä uutta päivää. Tolleen. Ei mikään mitään ihmeellistä saatu aikaa. Se lapio voisi tehdä uudestaan ja... Toi nukke kyllä pitäisi olla jotenkin silleen helpommin saatavilla. Tai voisi se aina tehdä uudestaan ja sitten käydä heittäenkin toisen kämppään sen tolleen noin. Tätä lataa. Mut joo, jätetään se tähän näin tää jakso. Jatketaan ensi kerran lisää. Katsotaan päästäkö eteenpäin. Vai tuleeko taas jengi sekoilemaan mun kämpille. Okei, ensin. Nähdään siellä ja tolleen. Moro.